No niin, tosiaan terve kaikille katsojille. Tässä olisi tämmönen pieni videokooste meidän kunnassa järjestetyistä Valtteren kojopäivistä, jossa oli mukana muun muassa Valmet Martat, Makita ja itse Akko Suomi ja yksi paikallinen huoltomies, jonka hallinsa kautta pihamalla nämä järjestettiin. Ja tässä olisi tosiaan tämä ensimmäinen ajokki, eli Valtra N154 Active jaken täydellisellä tällä pohjapanssarivarustuksella ja Nokia Multiforest Plussa renkailla. Ja siitä nyt tämmöstä pientä vähän esittelyä. Tässä on olisi tosiaan tämän Valtran koeajopäivien toinen koeajo ajokki, eli Valtra T254 Versu Smart Touch, ja se Smart Touch näyttö näkyy tuossa äskeisessä kuvassa, ja tässä oli tämä isobus näyttöä ja mitä tässä kaikki olikaan. Tämä automaattiohjaus oli muun muassa yksi tämmönen vähän erikoinen sydeemi, mikä tässä oli, että tosiaan nyt me käymme ajamassa semmonen pikkuinen rinki tässä, ja sitten seuraavaksi näette, kun ajetaan sitä rinkiä justiin samate, mitä sitä on äsken ajettu, eli tässä on tämä Valtran automaattiohjaus sydeemi, että tuolla tavallaan katolla on semmonen satelliittihomma, mikä ottaa tavallaan semmosen ilmakuvaa avaroista jostain satelliittista. Eli samanlainen vähän periaate kuin noissa, mitä on näitä ajopiirtureita, muun muassa vaikka kun apulantaa levitetään ja näin. Että tuli aika kätevä tuo automaattiohjaus, että pistettiin se semmoiselle asetukselle kuin, että 5-metrinen tämä kone nostolaitteisiin, ja sitten se tavallaan ajoi sen saman ringin sitä ympäri. Ja tosiaan nyt tässä pysähyttiin ja nyt lähdetään ajamaan sitä samaa rinkiä ympäri, mikä äskenkin ajettiin. Se pysyy tismalla ja samalla jäljellä, kun otettiin kädet ratista irti. Että. Ja nyt tosiaan lähdetään sitten tuonne pikkuselle lenkille. Ja tässä oli tosiaan Trelleborgin renkaa talle, ja mitä 60 tällä nyt mentiin, niin se vähän mennäs jumpsuttaa nuo renkaat, mutta. Mutta ei nyt pahasti, että ei nuo meidän niinku nokialaiset, mitkä on tuossa Valtrassa, eli tuossa näistä 3-4 ne Nokian palapiten renkaat, ne on ihan pyörät, ne ei ollenkaan niinku jumpsuta, että ne on niinku hyvät renkaat. Että kyllähän nää taas taitaa pitää pelun pakosti paremmin, kun näissä on vetokuvia. Että sillä, ja siinä yritin näyttää
tuntimitteriä, että tässä oli 122 tuntia tämä esittelykone, ja meillä on tuossa vasemmalla ja oikealla peltoa, että tuo oikeanpuolimainen jätettiin kyntämättä ja monta muuta, melkein 15 hehtaaria sitä peltoja tai jotain semmoista. Niin keväällä, että saa enemmän tukia ja pitää olla joku tietty pinta-ala tavallaan, tavallaan semmoista, mitä ei ole kynnetty. Nyt niin tarkasti osaa selittää, mikä se sydeemi on, mutta näin. Vaan tosiaan vähän aikaa ajaa tämmöstä tietä pitkin tässä, että täällä on laakeita ja laakeita, eikä kyllä enää luntakaan, kun vettä tulee. Että tässä justi kotona, kun istuu omassa huoneessa, että justi editoin, niin tuota, kyllä täällä semmonen 6-7 senttiä vielä on lunta. Ja, mutta kyllä on täälläkin tullut vettä, että on puolet lähtenyt. Tosiaan tässä käännytään ja lähdetään takaisin päin. Tosiaan siellä Valtran koja jo päivillä oli mukana tuota joku Makita, niin kuin jälleenmyyjä tai joku semmonen, mikä myi siellä Makitan tuotteita. Tietysti messutarjouksiin ja sitten oli Valmet Martat vai mikä vanhat Valmetit ry, mikä se olikaan. Ja sitten tietenkin Akko Suomi, näitten Valtrojen, näitten kahden Valtran kerran ja fanituotteiden kerran siellä oli. Ja silloin kun minä olin, niin oli sillä yhteensä varmaan 20 ihmistä. Ja mä olin aika tuolla loppuvaiheessa, että ihan mukava siellä oli olla ja mikä se mukavampi vielä, kun sai tavallaan tunnin tavallaan vähemmän olla niin kuin olla tuolla koulussa, että viimeisen tunnin otin tosiaan vapaaksi. Näin edespäin. Mutta silloin. Itse en tosiaan tätä ajanut, kun täällä ei kirkonkylällä ole mitään niin pikkuteitä, missä voisi käydä vähän ajamassa ja kuvaamassa, kun ei ole vielä korttiakaan, mutta tammikuussa on. Niin. Näin, että iskä tässä ajoi ja mä tää pikkusen kuvailin. Mä olin niin kuin nimensä veroisesti hyvin lyhyt tämmönen tavallaan video täältä Valtran koeajopäiviltä Vimpelistä. Että silloin, ja kiitos tosiaan tulle tälle Timolle, mikä on tämä huoltoja tavallaan ammatiltaan korjaaja, millä nyt alkaa kutsua, että sillä on tuossa tuo korjaamo, missä nämä pidettiin. Se on kiitos hänelle, että järjesti tämmöiset päivät ja täällä on tosiaan samassa paikassa ja järjestettiin ja samassa pihassa ja näin edespäin ne Timpan konepäivät, mistä on mulla kans video, että käykähän sekin sitten video kahtomassa. Että silloin. Täällä oli, tässä justi näkyykin, että oli enää muutama auto pihassa ja ihmiset on melkein lähtenyt, että tämäkin eläkeen me lähdettiin ihan suomen kieli on vaikea, niin lähdettiin ihan kohta puoliin tämän videon kuvaamisenkin jälkeen, ettei me täällä enää kauan oltu sitten. Ja näin edespäin, että nyt voitais pikkusen esitellä tätä kopista ja ulkopuolelta näin.